Lähti. Hirronen Ari, Hese aina. Arvoisa kisayleisö, tänään on vuoristosalpauksen kisojen virallinen afterski-tapahtuma Lahti by Night-festivaali Lahtihallissa. Lahti by Night-festivaalilla on vielä mahdollisuus saada lippuja, eli kaikki liput eivät ole vielä menneet. Tänään siis virallinen afterski-tapahtuma Lahti by Night-festivaali Lahtihallissa välittömästi tänään oheisohjelman jälkeen. Seuraavaksi on vuorossa nuorten mäkikilpailun palkintojen jako. Tänään aamupäivällä kilpailtiin nuorten mäkikilpailu HS70 mäestä. Mukana olivat parhaita junioreita muun muassa Suomessa, Norjasta ja Saksasta. Ja seuraavaksi siis palkintojen jako tästä kilpailusta. The next program here in Salpaus Selkä will be the prize giving ceremony of Appalachian Dorky Jumping. Mä en tiedä kuinka hyvin tuli tähän kameraan, mutta kai se tuli.